Tuleeko sähkö seinästä vai töpselistä? Tänään puhutaan sähkömarkkinoista ja meillä on täällä vieraana energia ammattilainen ja sijoituskirjailija Heikki Keskiväli. Tervetuloa. No kiitos paljon kutsusta. Ja mun nimi on Leevi ja mun kanssa täällä juontamassa Rami Kurima. Joo, tervetuloa myös mun puolesta. Kiitos, kiitos. Tosiaan sä oot sähkömarkkinoihin perehtynyt ja työskennellyt pitkään alalla, niin jos nyt lähdetään tämmöisestä ihan perusteisliikkeelle, että miten sähkömarkkinat toimii? Jos lähdet avaamaan ihan sieltä nyt perusteista alkuun ja sitten päästään syventyä. Joo, eli ehkä kaikki ei ole kuulijat tietoisia, mutta sähköhän on silleen aika kummallinen otus, että ähm, se kulkee valon nopeutta ja jokaisella ajan hetkellä niin pitää täsmäyttää se, että kun sähköä tuotetaan ja sitä kulutetaan, niin että se balanssi säilyy. Eli se ei ole mikään ihan niin kuin helpoin hallittava. Ja kaikki lähtee siitä... niin kuin sehän on fysiikkaa yksinkertaisimmillaan, niin se lähtee siitä lainalaisuudesta liikkeelle. Eli kun meillä on markkinalla, olisi se sitten Suomi tai Pohjoismaat tai Eurooppa, niin meillä on sitten tietysti niitä, ketkä kuluttaa sähköä, niin kuin me täällä Bodistudiossa nyt esimerkkinä, ja sitten meillä on niitä, ketkä tuottaa sähköä, ja niitä tuotantolaitoksia nyt sitten on ympäri, äm, ympäri tota, maita ja mantuja. Niin on paljon markkinoita, jossa... Äm, Näitä kahta asiaa ei yhdistetä toisiinsa sillä tavalla kuin meillä Pohjoismaissa, mutta meillä on päädytty tällaiseen varsin avoimeen markkinaan, jota pyöritetään sitten tämmöisessä Nordpool-nimisessä markkinassa, missä sitten ne, ketkä käyttää sähköä, niin tekee tarjouksia sähkön ostamiseksi, ja sitten ne, ketkä tuottaa, niin tekee tarjouksia sähkön myymiseksi. Ja sitten kun vähän niin kuin torilla tai autokaupassa, kun tota, kysyntä ja tarjonta kohtaa, niin sitten sieltä saadaan sitten nämä hintapisteet, että, että no, mitä se sähkö tai energia nyt kunakin ajan hetkenä maksaa. Niin yksinkertaistettuna tällä tavalla markkinat toimii Pohjoismaissa. Onko siis onko niin, että Suomi on osa nyt jotain tämmöistä niin kuin Pohjoismaiden yhteistä markkinaa, vai onko kuitenkin tämä pohjoismainen markkina sit jollain tavalla vielä yhdist, yh, sitten yhteydessä esimerkiksi eurooppalaiseen sähkömarkkinaan? Joo, eli tämä on, jos oikein muistan 90-luvulla, niin tämä markkina vähän niin kuin sai nykymuotonsa, ähm, mutta huomattavasti niin kun pienemmässä mittakaavassa kuin mitä se nykyään on. Eli ähm, tyypillisillä markkinoilla ähm, muualla kuin vaikka Euroopassa, niin sähkömarkkina voi olla hyvinkin säädeltyä. Ei ole varsinaisesti niin kuin avointa markkinaa, missä käydään kauppaa, vaan siellä voi olla sitten niin kuin säädellyt tuotot niille energiayhtiöille, että hei, että te nyt saatte sitten X prosenttia tuottoa. Ja sitten kun on kulut tiedetään, niin sitten siihen tulee tietty lisä, jonka tämä yhtiö velottaa ja sitten se myydään sillä hinnalla kuluttajille. Esimerkiksi Yhdysvalloissa on paljon tällaisia markkinoita, mutta Yhdysvalloissakin on paljon erilaisia markkinoita. No Euroopassa sitten Pohjoismaissa niin päädyttiin sitten tekemään asia eri tavalla ja 90-luvulla sitten tätä markkinaa lähdettiin järjestelmällisesti avaamaan ja nyt se on laajentunut eli, eli tosiaan Pohjoismaat on, on tämmöinen, missä kauppaa käydään varsin avoimesti ja nyt se niin kuin laajenee sitten Eurooppaan muutenkin, että esimerkiksi siirtoverkkoja ja, ja muuta integraatiota kun tehdään näiden markkina-alueiden välillä niin tietysti ne alkaa sitten niin kuin koplaamaan keskenään eli Eli sitten sulla on Tanskaa, Saksaa, Ranskaa, Brittejä. Sulla on niin kuin paljon tällaisia erilaisia markkina-alueita, jotka nyt sitten alkaa tulla lähemmäs toisiaan tämän sähkömarkkinan kautta. Jos tätä tota jotenkin vielä yrittää viedä käytäntöön, niin onko niin, että onko mahdollista, että suomalaiset ostaa sähköä sitten jostain muusta EU-maasta ja vastaavasti onko niin, että sitten suomalaista sähköä myydään jonnekin muualle, jos sen yrittää silleen niin kuin viedä tolle? Tai voi, voi, onko toi edes mielikäs kysymys? No käytännössä noin kuten sanot. sinällähän yksittäisiä elektroneja, joita sähkö on, hyvin pieniä elektroneja, jotka liikkuu tuolla tosiaan valonnopeutta, niin niitähän ei pysty varsinaisesti seuraamaan. Mutta markkinalla pystytään seuraamaan, että esimerkiksi kuinka paljon Suomi tuo ja vie sähköä, niin Sähän pystyt sitä kautta muodostaa käsityksen, että tekeekö maa enemmän sähköä kuin se kuluttaa, vaiko eikö. Ja, ja tyypillisesti esimerkiksi Suomi niin on nojannut ää, esimerkiksi Ruotsiin ja Norjaan, ää, siinä missä sitten taas Baltian maat on jossain määrin nojannut Suomeen. Eli Suomi on osittain myöskin tämmöinen sähkön läpikulkumaa. Ja sitten jos halutaan varmistua siitä, että okei, okay, no mistä se sähkö on niin siinä tapauksessa puhutaan sitten tällaisista alkuperätakuista. Eli, eli sulla on niin kuin käytännössä dokumentaatio, joka kertoo, että, tai jonkinnäköinen tämmöinen kirjanpito siitä, että jos sulla on vaikka tuulivoimalla Norjassa tai Suomessa, otetaan suomalainen tuulivoimalla, ja se tuottaa sata yksikköä sähköä, niin ne voi myydä ne sata yksikköä sähköä sitten vaikka sille ostajalle, että tässä on todistus, että se sähkö, jonka sinä olet ostanut, niin tulee täältä tuulivoimalaitokselta. Mutta sitten täytyy pitää huoli, että sitä ei myydä moneen kertaan sitä samaa sähköä. Muutenhan se homma ei niin kuin enää toimi. Niin sitä varten on tällaisia alkuperätakujärjestelmiä, jolla voidaan sitten niin kuin todentaa paperilla, että kyllä se sähkö, jonka minä käytän, on tuulivoimasta joko kategoriana – tai sitten jostain ihan nimenomaisesta laitoksesta. Vähän kuin ostaa jauhelihaa, niin siinä saattaa olla lätkä kyljessä, että tämä on nyt Kuopiosta joltain maatilalta, sellaista jauhelihaa söin eilen, niin heti pisti silmää että okei, okay, vau, wow, että pystyy heti sanomaan, mistä se on. Onko, äh, se oli jotain lukuja heittää, että kuinka paljon sitten suomalaiset ostaa sähköä sit esimerkiksi just, äh, muista Pohjoismaista, ja kuinka paljon taas Suomesta myydään sähköä sitten muualle? No koko vuoden lukuja nyt ei ole mielessä. Su Suomen sähkökulutus on noin 70 terawattituntia, jota kuinkin, jos oikein muistan, mutta, mutta ehkä helpoin ja kaikista merkitsevin ehkä kuitenkin päivän päätteeksi on, on se huippukulutuksen hetki. Eli silloin, kun me valtiona käytetään kaikista eniten sähköä, niin silloin yleensä huippukulutus on on tota jotain 15-16 gigawatin ä, luokkaa, noin suurin piirtein. Se, se saattaa vaihdella sitten kylmyydestä ja vuodesta ja, ja, ja muusta. Äm, mutta meillä ei ole siis Suomen sisällä, rajojen sisällä niin paljon tuotantoa. Eli niissä ajanhetkissä, kun me eniten käytetään sähköä, niin sitä pitää tuoda muutama gigawatti sitten äm, tota, rajojen yli, eli, eli Ruotsi, Norja esimerkkeinä. Eli siellä sitten yleensä on vesi ja tuulivoimaa, jota, jota voidaan tuoda äm, tarvittaessa. Eli, eli jos nyt laittaa noin niinku suhdelukuun, niin. Niin kuin prosentuaalisesti. Niin, niin silloin niinku jotain. 10-15 prosenttia voi hyvinkin olla niin kuin pahimmissa pakkasissa se, mitä me niin kuin, äm, haetaan sitten rajojen ulkopuolelta. Ja sitten taas, jos nyt miettii tätä keskustelua EU:ssa, että halutaan rajoittaa hieman niin kuin sähkön kulutusta just sen takia, mikä nyt energiakriisi on päällä, niin siinähän puhutaan just jostain kymmenestä prosentista, että, että niin kuin velvoitettaisiin valtioita tekemään tällaista muutosta, niin, niin sehän heti sitten vähentää tällaista nojautumista naapureihin, koska nyt voi olla sellainen tilanne, että sitä, sitä ylimäärää ei ole ehkä niin paljon jaettavaksi. Niin on hyvä niin kuin etukäteen reagoida tähän niukkuuteen, jota nyt eletään. Eli Suomi ei ole täysin omavarainen sähköosalta? Ei ole. Ja tuota on myöskin tutkittu, että olisiko se järkevää. Ää, eli jos, ää, mulla on kollegoja tota, uran aikana, niin, niin tätä on paljon tutkittu, että tietysti pystytään laskennallisesti avaamaan se, että jos Suomi olisi täysin omavarainen sähkön suhteen, niin mikä tavallaan se hinta olisi verrattuna siihen, että meillä on tämä nykyinen markkinamalli, mikä on. Jos me käytetään esimerkkinä vaikka jotain maanviljelystä, niin sehän on ihan luontaistakin, että jos nyt kaikki Suomessa syötävä ruoka viljeltäisiin ja kasvatettaisiin Suomessa, niin hintahan olisi varsin paljon korkeampi ei ole tar heittää tarkka lukua, mutta voisin lyödä vetoa aika kovastikin sen puolesta, että näin olisi, jos samaa haluttaisiin syödä. Ähm, Sähkö on vähän sama juttu. Et, et se, että kaikki olisi täysin omavaraisia, niin se ei ole niinku taloudellisesti äh, mielekästä. Et, et, se hintalappu muistaakseni, ähm, oliko kymmenen vuoden aikana, niin oli helposti joku noin 10 miljardia mitä tavalla ollaan säästetty rahassa siinä, että me tehdään yhteistyötä esimerkiksi Pohjoismaissa niin kuin tämän asian suhteen. Et meillä mitä, on niitä yhteyksiä. Mitä kautta se tulee? Tai että miksi, miksi olisi niin, että se sähkö olisi kalliimpaa, jos Suomi olisi sitä omavarainen? Mitä Tai mikä on se mekanismi? Joo, eli äh, norjalaiset on, on onnekkaita ei pelkästään, että niillä on kovia futiksen pelaajia ja, ja paljon öljyä ja lohta ja, ja hiihtäjiä, niin niillä on myöskin äärimmäisen hyvät vesivoima ja tuulivoimaresurssit. Ähm, eli he on erittäin onnekkaassa asemassa sen suhteen. Äh, Ruotsilla on äh, myöskin likipitäen samankaltainen äh, hyvä tilanne. Suomekin on hyvä äh, vesi- ja tuulivoimamaa, mutta mittakaavat on vaan varsin erilaisia. Ähm, niin se, että tuuli- ja vesivoima on lähtökohtaisesti edullisempia tuotantomuotoja, erityisesti tällaisessa tilanteessa, kun fossiiliset polttoaineet on kovasti kallistunut, sitten meillä on vielä hiilidioksidista pitää maksaa kovaa hintaa, kun ollaan Euroopan unionissa. Niin, niin kaikki nämä asiat tuo kustannuksia lisää tuotantomuodoille, jotka siis ei ole päästöttömiä, vaan ne päästää sitten hiilidioksidia ilmaan ja nojaa tuontipolttoaineisiin. Niin silloin, jos me voidaan sen sijaan, että kun meillä ei ole kaikilla mailla niin paljon tuuli- ja vesivoimaa, että me voitaisiin koko firmaa ajaa sillä niin sanotusti niin äm, silloin ne maat, sitä on vähän niin kuin ylimäärin, ää, niin pystyy sitten myymään sitä kustannustehokkaasti esimerkiksi Suomeen, missä jos meillä ei olisi sitä, niin me jouduttaisiin sitten polttaa kalleimpia ää, tai tuottamaan energiaa kalliimmin metodein, ää, mikä yleensä sitten liittyy just niin kuin vaikka fossiilisiin polttoaineisiin. Se on ihan vain tuotantokustannuksissa on siis ero, että et jos nyt ajatellaan, konkretisoidaan, kun tuulee, eihän tuuli varsinaisesti maksa mitään, eihän luonto tuu laskun kanssa, että hei nyt tämän verran tuuli, tai, tai vesivoima sama juttu, että näin on vaan luontoa, aurinkovoima sama asia. Mutta sitten taas, jos sulla on kivihiilikattila kuumana ja sä pusket sinne lisää kivihiiltä, niin sulla on hirveä logistiikka ja sä tuot sen, sä maksat siitä polttoaineesta ja sitten sulla on vielä ne päästöt, mistä sä maksat ja muuta, niin, niin, tota, niin toi ikään kuin vanha maailma maksaa nykyään paljon enemmän kuin toi uusi maailma. Niin se olisi se, mistä maksetaan sitten ylimääräistä. Mitäs, mitäs ydinvoima? Tulee siis mieleen siitä, öö, nyt mä en muista tarkkoja lukuja, mutta kun oli verrattu taas Ranskaa ja Saksaa, niin sitten, öö, tai jos siis että mikä oli ero Ranskassa ja Saksassa sähkön, mitä tulee sähköhintaan, jos siellä, että kun Ranskas, Ranskassa on hyvin paljon ydinvoimaa, Saksassa siitä on nyt luovuttu. Hyvä kysymys, koska tässä mä palaan oikeastaan siihen ihan eka asiaan, mitä mä sanoin, että joka sekunti sähköllä pitää olla niin kuin tuotanto ja kulutus. Ja se tekee tästä niin kuin sen takia äärimmäisen kiehtovan ja, ja myöskin ehkä vähän hankalankin asian siinä mielessä, että jokainen hetki on erilainen. Ää, tyypillisesti, mitä sä sanoit, että, että Ranska on hyvässä asemassa, eli, eli tota, Ranska toisen maailmansodan jälkeen, ää, kun ydinvoimasta tuli tuttua, niin Ranska teki tämmöisen ison periaatepäätöksen, että tämä tämä maa tulee panostamaan erittäin vahvasti ydinvoimaan ja sen he ovat tehneet. Ähm, ydinvoima tuotantokustannuksilta ensinnäkin se on tuotantomuotona hirveän vakaata, ähm, mutta myöskin sen tuotantokustannukset on suhteessa varsin matalat. Äh, niin jos järjestelmä toimii noin ja se toimii niin kuin pitää, niin silloin hinta on suhteessa alhaisempi, just niin kuin sä sanoit. Ranska on ollut tyypillisesti hyvässä asemassa. Siinä missä Saksa on Fukushiman jälkeen tehnyt jälleen kerran, tai taas sen sitten periaatepäätökseen sulkea ydinvoimaa, mikä on sitten taas nostanut äh, esimerkiksi fossiilisten polttoaineiden käyttöä. Eli he on siirtynyt edullisemmasta tuotantomuodosta tällä hetkellä kalliimpaan. Niin ähm, se on johtanut siihen, että Saksassa tyypillisesti on kalliimpaa. Mutta nyt on ollut äärimmäisen mielenkiintoiset ajat energia-alalla, koska Meillä oli äärimmäinen kuivuus ja kuuma helleaalto Euroopassa, mikä on johtanut siihen, että vesien lämpötilat on noussut ja joet on jopa kuivunut jossain määrin. Tämä on johtanut siihen, että kun ydinvoimalaa ajetaan, niin ei pelkästään että se tuottaa valtavasti sähköä, mutta sen lisäksi se tuottaa myöskin tätä niin sanottua lauhdevettä. Eli siinä on hukkalämpöä, joka täytyy laskea sitten joko jokeen tai mereen tai ilmaan. Ja, ja tota tyypillisemmin ää, ää, veteen, niin Ranskassa tämä lämpötilan nousu johti tosiaan niihin kuivuneisiin jokiin äm, äm, ja, ja sitten myöskin se veden lämpötilan nousuun, niin sulla on esimerkiksi ympäristölainsäädäntöä, että sä et saa enää kuumentaa sitä vettä, jos se on jo tietyn lämpöstä se joki vaikka, niin sä et saa enää kuumentaa sitä entisestään lisää, mikä on johtanut siihen, että sä et ole saanut ajaa ydinvoimaa niin paljon – kun sä olisit voinut. Ja Suomessa meillä oli pari kesää sitten ihan sama tilanne, eli meriveden lämpötila ensin nousee, kun on kova helle, ja sitten ydinvoima joutuu itse asiassa laskemaan ää, tuotantoa sen takia, että lainsäädäntö ja, ja, ja muu niin kuin rajoittaa sitä. Se on yksi juttu. Sitten toinen on se, että Ranskassa on paljon ydinvoimaloita huollossa, ja siellä on sitten taas ilmennyt ongelmia esimerkiksi korroosion kanssa. Eli sitten huoltotoimenpiteissä on tullut valtavasti haasteita, mikä on johtanut siihen, että se yksi iso luottopakki, joka niillä on, joka on tämä iso ydinvoima katras Ranskassa, niin se ei ole toiminut niin kuin se on tyypillisesti toiminut. Niin siellä on lähtenyt hinnat aivan siis niin kuin jopa yli Saksan hintojen, koska Saksassa on enemmän sitten taas vaihtoehtoja tuntunut olevan kuin, Ranskassa. sitten kun se luottopakki vähän alkaa yskähteleen, niin sitten ne vaikutukset tuntuu niin välittömästi. Ja nythän siellä on keskusteluissa ollut, että tämä ydinvoimayhtiöitä omistava EDF, niin että se, se kansallistettaisiin, että, että nyt on paljon liikkeellä erittäin suuria liikahduksia, tota, tai, tai paljon tapahtuu isoja liikahduksia nyt energiamarkkinalla. Joo, onko tämä yksi ydinvoiman riski, että jos ajatellaan, että tulevaisuudessa näitä kuumia ja kuivia kesiä tulee sitten keskimäärin enemmän kuin mitä tähän asti on ollut, että jos keskilämpötilat nousee, niin sitten tämä ydinvoiman tuotanto just tämän mekaniikan kautta ei olekaan ehkä ihan täysin niin riskitä asia. Ja jatkokysymykseksi, että olisiko tämä sama asia myös modulaarisessa ydinvoimassa? Eli tota, mun tausta on tosiaan ähm, energiatekniikan d äh, tai d valmistunut, niin koitan aina kaikista teknologiamuodoista mahdollisimman neutraalin kuvan tosiaan saada. Ja, ja tota, kovasti tietysti harmittelin tätä muiden joukossa, kun tämä Fukushima-jälkeinen äh, päätös ydinvoiman sulkemiseksi tehtiin. Mutta samaan aikaan sitten, kun on Erittäin hyviä syitä kannustaa ää, ydinvoimaa, niin se on hyvä just tiedostaa nämä niin kuin vajavaisuudet. Ja erittäin hyvin niin kuin bongattu, että jos nyt oletetaan, että lisää tulee kuumia helleaaltoja ja, ja lämpötilat nousee pysyvästi, trendinomaisesti, ja, ja siis niin kuin, mikäli tutkijoita on ää, niin kuin heidän ennusteita uskominen, niin pohjoiset alueet kuumenee paljon nopeammin kuin tavallaan maapallon keskilämpötila. Eli tavallaan se muutos Suomen asteilla, niin, niin tota, tapahtuu paljon rivakammin kuin, kuin muualla esimerkiksi. Ähm, niin Tosiaan on erittäin hyvä varautua siihen, että siihen ei voikaan enää luottaa samalla äh, samaan tapaan. Ähm, mutta siihenkin on kaksi juttua. Ähm, lainsäädäntöhän on ihmisen asettama laki. Ähm, et, et voi olla, että tehdään jotain poikkeuksia, että jos nyt sähköhinnat nousee jotenkin järkyttävän suuriksi – niin voisi kuvitella, että ehkä silloin ympäristölainsäädäntöön tehtäisiin jotain poikkeuspykäliä tai muuta, koska tuntuisi hassulta, jos sattuisi jotain katastrofaalista yhteiskunnassa samaan aikaan, kun mietitään, että no voiko lämmittää vettä vielä yhden asteen meressä enemmän tai vähemmän sen takia, että kalat sitten reagoi ehkä negatiivisesti ajan yli. Et, et se, on niin kuin, se on yksi pohdittava seikka, että onko siellä mahdollisuutta joustaa, mutta sitten toinen on ihan se, että, että tota... Se, että onko sitä vettä riittävästi ja, ja voiko siihen laittaa sitä hukkalämpöä riittävästi, niin se on ihan sellainen, että se ei ole enää niin lakipykälästä kiinni. Sitten mennään jo niin se voimalaitoksen toimintaperiaatteisiin ja miten se teknisesti oikeasti toimii. Niin ei se varmastikaan ongelmatonta ole. Ja, ja äm, se, kyllä siihen niin kuin varautua pitää. Ja sen takia on hyvä olla vaihtoehtoja. Esimerkiksi jos ajatellaan, että tulee olemaan paljon kuumempi, niin sitten esimerkiksi kun puhutaan vaikka aurinkovoimasta, niin silloin kun on tosi kuuma, niin aurinkohan tyypillisesti paistaa. Niin Silloin on myöskin energiajärjestelmä, että hän ei ole ikinä niin kuin yhteen ratkaisuun nojaavia. Sulla on ne joukkoratkaisuja, jotka tukee toisiaan. Niin siinä voisi olla esimerkiksi hyvä mahdollisuus, että esimerkiksi aurinkovoima, jos nyt koetaan, että tulevaisuudessa enemmän aurinko paistaa, niin silloinhan aurinkovoima tuottaa enemmän, mutta niissäkin on semmoinen inhottava jippo, että mitä kuumempaa on, niin sitä vähemmän aurinkopaneelit tuottaa. Sielläkin alalla tullut kolme vuotta vietettyä, niin tullut sekin tutuksi, mutta, mutta sen tuo asia erikseen, ja, ja tota, ää, sielläkin teknologia menee rajusti eteenpäin. Et kaikkihan nämä kehittyy hirveästi. Äm, ja no, mainitsit tuon tota, noin modulaariset, niin tietysti sitten siinä vaiheessa, jos nämä, jäähdytystarpeet, mitä, väli, mitä varten nämä ydinvoimallakin joutuu sitten sitä, sitä niin kuin hukkalämpöä laittaa eri paikkoihin. Niin jos sulla on pienemmässä mittakaavassa se tuotanto, niin sitten tietysti se ongelman vakavuus myöskin voisi kuvitella, että pienenee aika paljon. Että et, et tuo toi ei ole mitenkään valmista teknologiaa vielä toi, toi SMR, eli Small eli Modular Reactors, ensimmäisiä pilotteja ja, ja hankkeita on, mutta sellaista niin kuin absoluuttisesti voittavaa hevosta maailmalle ei vielä ole, niin vaikea sanoa vielä tässä vaiheessa tavallaan, että miten se sitten mukautuu tähän, tähän keskusteltuun aiheeseen, mutta varmasti kuullaan aika, aika nopeasti siitäkin lisää, koska silläkin alalla tietysti harppauksia otetaan, mutta, mutta tota, yleensä nuo syklit vähän pitkiä, että kun puhutaan ydinvoimasta, niin aina puhutaan myöskin lainsäädännöstä, niin ei ole ihan silleen, että kahdessa kuukaudessa asia nyt kähtää eteenpäin, että puhutaan yleensä niin kuin vuosien, ehkä jopa vuosikymmenien siirtymästä, niin tota, harmillisesti meillä ei ehkä välttämättä ole ihan niin paljon aikaa näiden kaikkien asioiden ratkaisussa, mutta kuten todettua, niin me tarvitaan useampia ratkaisuja, ei vain yhtä. Niin voisiko sanoa, että tässä just sähköntuotannossa niin tämmöinen ha jonkinnäköinen hajauttaminen, että ei sitä yhden kortin va varaan pelaamista, että vähän niin kuin jossain, jos heittäisiin vertauksia joku sijoitussalkku, niin sitä kannattaa hajauttaa, niin myös sitten tätä sähkön No tismalleen, ja jos ajatellaan vaikka, että mitä tämä energiakriisi on aiheuttanut, niin nythän Saksa on tilanteessa, jossa nimenomaan heillä on ollut erittäin vahva nojaaminen maakaasuun, ja nyt sitten kun sitä on käytetty ikään kuin heitä vastaan, niin nythän he on aika, aika vakavassa tilanteessa sen suhteen, että he, he kuitenkin tuo, tuo valtavasti maakaasua eri puolilta Eurooppaa, osan pystyy paikkaamaan tästä vajeesta, osan ei, mutta se, että sä nojaat noin vahvasti siihen yhteen ratkaisuun, niin, tota, niin, niin tulee olemaan kyllä niin kuin tosi hankalia paikkoja ja ihan valtavia tukisummiahan he nyt kaataa tavallaan kotitalouksille, että he voi kantaa ne maakaasuhintojen vaikutukset, mikä sinällään on vähän niin kuin jopa epäintuitiivista siinä mielessä, että korkeiden hintojen tarkoitushan on nimenomaan madaltaa kysyntää, että älä nyt osta, koska tämä on niin kallista, niin se, että valtio tulee ison kirstunsa kanssa ja tekee siitä asiasta halpaa, josta on niukkuutta, niin eihän se silloin se niin kuin kuluttaja reagoi siihen kalleuteen, vaan hän käyttää, käy niissä pitkissä lämpimissä suihkuissa ja pitää kaikki huoneet isossa kämpässä lämpimänä niin kuin ennenkin. Eihän se tee silloin mitään elämäntapa muutoksia, jos valtio kaataa ne rahat siihen niin kuin tollaiseen elämäntyyliin. Että tavallaan niin eikö ei, sama no. kritiikki ollut Suomessa, kun tuli päätös tästä sähkön alv lentämisestä, niin tuo sama mekaniikka pätee myös siinä? Että sit. Se, on, se on just näin, että et ymmärrän kyllä, että tässäkin on eri, niin kuin se, sekin päätös ymmärtääkseni, mikäli nyt on poliitikkoja, lausuntoja oikein kuunnellut, niin oli aika kiire tehdä ratkaisuja, ähm, niin silloin ei ehkä ihan niin kuin kaikista parasta ratkaisua, mutta ainakin joku ratkaisu, saatiin aikaiseksi. Että se ei ole täydellinen, mutta se jossain määrin auttaa. Öm, kyllä mä sen sinällään ostan, että ihan yritysmaailmassa muutenkin niin kuin yleensä niin kuin huonokin päätös voi olla viime kädessä hyvä päätös, kunhan vaan on joku päätös. Et yleensä kaikkein pahinta on semmoinen limpotila, että missä mitään ei tapahdu, ja, koska yleensä jos sä teet huonon päätöksen ja se osoittautuu huonoksi, niin sä opit siitä yleensä jotain hirveästi ja sitten sä voit tehdä hyvän päätöksen sen jälkeen. Mutta jos et tee ikinä mitään päätöksiä, niin sitten sä oot aina semmoisessa limpossa, että no en mä oikein uskalla yrittääkään ja ei oikein opikka mitään, koska ei ole tehnyt yhtäkään päätöstä. Mun tuli yksi kysymys vielä mieleen tuota vielä, äh, liittyen, tästä poh tai liittyen tähän pohjoismaisiin yhteismarkkinoihin, niin ketkä siellä varsinaisesti on niitä, jotka sit, sitä sähköä ostaa ja myy? Että onko nimenomaan näitä voimalayhtiöitä tai, tai sitten äh, sähköitä. Pystyykö tuosta jo jotain esimerkkejä vielä, että mm -hmm. kuka, kuka varsinaisesti myy ja kenelle? Joo. No siellä on hyvin erilaisia ostajia ja myyjiä, mutta jos tehdään semmoinen ehkä, ehkä useampiakin kuulijoita koskettava esimerkki, eli äm, tavallaan loppukulutteella niin kuin minulla, sinulla, teillä, kuulijoilla niin kaikilla on omassa kodissaan mahdollisuus kilpailuttaa oma sähkön toimittajansa. Ja ähm, se sähköyhtiö, jonka sitten valitsee, niin heillä on sitten tietysti X määrä asiakkaita. Oletetaan vaikka, että siellä on 200 000 asiakasta. Ähm, kun heillä on se asiakasmassa, niin heillä on joku valistunut arvaus siitä, että äh, kuinka paljon sähköä ne käyttää sitten seuraavana päivänä, ehkä seuraavana kuukautena, tulevana vuotena ja niin päin pois. Niin he käyttää sitä tietoa tehdäkseen sitten näitä ostotarjouksia siellä markkinalla. Eli kukin yksittäinen loppukuluttaja, niin kuin mun ei tarvi käydä ostaa joka hetki sitä, vaan mulla on sopimus tämän yhtiön kanssa, joka tekee sitten sen ostotarjouksen ja, ja kaiken siihen liittyvän käytännön asian mun puolesta, ja mä tavallaan maksan siitä. Ähm, no se on niin kuin se ostopuoli. Eli sulla on tällaisia niin kuin isoja asiakasmassoja, yhteen kerääviä yhtiöitä, jotka tekee sitä. Sitten on myöskin, yhtiöt voi olla riittävän isoja, että ne tekee sitä ää, ihan niin kuin itse. Eli, eli jos saat vaikka valtavan energiaintensiivinen joku äm, teollinen toimija, niin sulla on sen verran ammattimaista se tekeminen, että sä, sä saatat olla hyvinkin niin kuin markkinaosapuoli siellä ja tehdä niitä ostoja ää, sitten markkinalla. Eli on niin kuin, yrityksiä, mutta sitten on myöskin niin kuin, loppukuluttajia. Mutta yleensä ne loppukuluttajat kerätään tuommoiseen yhteen laumaan ja sitten heille ostetaan se sähkö. Se on se ostopuoli. Ja näitä yrityksiä nimenomaan kutsutaan sähköyhtiöiksi? Joo. Se on vähän sellainen harhaanjohtava, koska sähköyhtiö varsinaisesti ei välttämättä tuota niin yhtäkään sähköyksikköä. He vaan kerää yhteen ne ihmisten tarpeet ja käy siellä torilla ostamassa ne sähköt. Mutta he voi olla vaan niin täysin välikäsi siinä. Ja, ja siinä on omat ongelmansa, jotka on nyt niin eskaloitunut aika vauhdilla, josta voidaan puhua lisää, jos. jos tota se, se on niinku kiinnostava polku, mutta, mutta niinku, siinä on omat hyvät ja huonot puolensa siinä. Että, että Joo, tota. niihin, voisi, niihin voisi mennä kohta. Otetaan ensin vielä, tämä, että ketkä on näitä pelureita siellä markkinoilla, niin. Joo, eli tosiaan äsken kuvattiin sitä, ketkä sitä sähköä ostaa, mutta sitten sulla on ne ketkä sitä sähköä myy. Ja ne on sitten niitä, kellä on ää, tota, sähkön tuotantoa, ää, tällaista niinku fyysistä tuotantoa, niin sehän on se jostainhan se sähkö on tultava, niin he on sitten sitä, jotka laittaa sen sähkön markkinalle, eli jos sä nyt vaikka satut omistamaan tuulivoimalan, niin sä teet tietyn ennusteen siitä, ja, ja tämä on just se hankala puoli, että jos sulla on ydinvoimalan, niin sä yleensä tiedät, että okei, tällä ei, niin kuin suora tuotantoviiva, että se, se ei hirveästi siitä liiku, kun kaikki menee niin kuin pitää, mutta sitten jos sulla on tuulivoimaa, niin sitten sä joudut ennustaa vähän tuulta, niin se ei ole välttämättä ihan helppoa, mutta sult, sulta odotetaan sitä. Ähm, niin jos sä omistat tuulivoimalan, sä teet sen ennusteen, ja sitten sä myyt sen sähkön, sinne markkinalle. Ja sitten tosiaan äm, aina kun ostetaan ja myydään, niin sitten myöskin ne linkitetään johonkin hintaan. Eli se ei ole silleen, että no mä ostan hinnalla millä hyvänsä, vaan, vaan se koko markkina toimii sillä tavalla. Eihän kukaan mene torillekaan silleen, että no mä ostan nyt noi pullat niin hinnalla millä hyvänsä, vaan siinä on hintalappu, että yksi pulla lähtee hintaa kaksi euroa. Että se on se. Se ei lähde siitä, jos se ei sitä osta, mutta siinä se on. Niin, tota, niin samalla tapaa se toimii sähkössä, eli, eli jokainen kysyntä, yksikkö, sähköä, niin se, se linkitetään aina sitten niin kuin, äm, johonkin tota hintaan. Ja, ja sitten kun sulla on se kysyntä tiedossa, hintoineen, volyymeineen, eli määrineen, ja sitten sulla on se, se tarjonta, niin kun sä vedät ne yhteen, niin, niin sitten selviää, että millä hinnalla ja määrällä se kauppa käydään. Ja sitten nämä yritykset, jotka tuottaa sähköä, niin kutsutaanko niitä sitten nimenomaan energiayhtiöiksi? Joo, että energiantuottaja ja energiayhtiöitä, kyllä, että, että, että siinä mielessä toi on just paha, kun niitä saatetaan kutsua helposti myöskin sähköyhtiöiksi, jos he ei tuottaa sähköä. Ainakin niin kuin oma ensimmäinen assosiaatio on, jos joku puhuu sähköyhtiöstä, niin niin kuin, että no kumpaa nyt tarkoitetaan, koska se voisi olla kumpi vaan. Mutta yleensä energiayhtiöillä viitataan nimenomaan niihin tuottajiin, kellä on jotain oikeita fyysisiä tuotantolaitoksia, jotka tuottaa. Kuinka paljon on sellaisia yrityksiä, jotka on sekä sähköyhtiöitä että energiayhtiöitä. Eli toisin sanoen niitä, niitä yrityksiä, jotka sitten suoraan myy sähköä kuluttajille, mutta jotka myös tuottaa sitä itse. Onko, semmoisia? No mitään tarkkaa lukua mulle, jos sulle antaa. Toki aika helposti se on löydettävissä, mutta sen mä sanon, että tuotanto on tyypillisesti niin mittakaavaetupeliä. Et, et, harvoin Tuottajana ja markkinaosapuolena on, on niin hyvin pieni toimija, että yleensä siellä on etua siinä, että sä omistat paljon ja enemmän ja sit sä, sitä kautta sulla on niin mahdollisuus optimoida sitä kokonaisuutta ja, ja tota, äm, tehdä järkeviä valintoja sitten siinä on paljon tietysti tällaisia yleiskuluja, jotka voi jakaa niin että et, jos me vaikka nyt perustettaisiin joku sähkötreidausfirma tai niin kuin, joka käy siellä markkinalla kauppaa, ostaa ja myy sähköä, niin ei, se, ei sitä niin kuin Sä pystyt sillä samalla vaivalla ja vaivan näyllä, no ei nyt ihan tasan tarkkaan tekee saman duunin, mutta, mutta oli sulla niin kuin paljon tai vähän myytävää, niin sä pystyt sillä samalla duunimäärällä niin kuin hanskaa enemmän tai vähemmän ne molemmat. Eli siellä on niin kuin selkeitä mittakaavaetua. Eli vaikka sun sähkön myyntimäärät kasvaa valtavasti, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että samassa suhteessa sitten ne niin kuin sähkön myyjät, ketkä tekee sitä käytännön myyntityötä siellä niin kuin markkinalla – niin, tota, niin, niin siinä on selkeitä etua olla isompi kuin hyvin pieni. Ja sellainen markkinaosapuoli ei vielä ää, viimeisenä puuttumaan, jo, jotain maininnut, eli sulla on ne, ketkä tosiaan ostaa sähkön ja ne, ketkä myy sähkön, mutta sitten sulla on nämä niin finanssipelurit, eli tällaiset, niin kun, ketkä ei kuluta oikeasti itse sähköä, eikä myöskään oikeasti tuota sähköä, mutta he ottaa jonkun mielipiteen markkinalla sähkön hinnan suhteen. Eli ne vaan omistaa papereita, ne omistaa futuureja, ne omistaa erilaisia johdannaisia. Ne, ne käy kauppaa ja, ja, tuo ikään kuin likviditeettiä sinne markkinalle. Ähm, niin, niin, se on niin tavallaan ihan oma eläimensä se, se, tota, se tyyppi vielä markkinalla. Onko nämä näiden muiden markkina niin osapuolten näkökulmasta hyödyllisiä, että meillä on tämmöisiä finanssipelureita, että toisin sanoen tehostaako ne markkinaa? No kyllä se niin yleinen... Ähm, niin kuin yleinen käsitys on, että mitä enemmän likviditeettiä, eli mitä enemmän sulla on sitä kaupankäyntiä siellä. Niin... Tuossa olisi siis yksi, yksi termi, mikä on hyvä määritellä, eli likviditeetti. Joo. No likviditeetti on tosiaan niin kuin kaupankäyntimäärä, näin mä sen niin kuin suomentaisin itselleni. Eli jos on vähän likviditeettiä, niin kauppaa ei käydä. Se on vähän kuin, että jos sä myyt sun asuntoa ja kukaan ei tule asuntonäyttöön ja sä et ole saanut sitä kolmeen vuoteen mu myytyä, niin likviditeetti ei ole. Sitten taas, jos sä myyt sun asunnon, ää, Sulla tulee ilman näyttöäkään kolme ostotarjousta, joista kaikki on yli pyynnin ja se menee niin kuin tunnissa, niin silloin on valtavasti likviditeettiä. Eli voisiko sen, voisiko sen jotenkin karkeasti sanoa niin, että likviditeetti kuvastaa sitä, kuinka paljon rahaa liikkuu markkinoilla? Joo, ja, ja niin kuin tästäkin on eri mielipiteitä, faktaa ehkä rajoitetummin, mutta niin kuin kyllä se yleinen mielipide ja, ja ajatus on, että mitä enemmän on sitä kauppaa käydään, niin sitä tehokkaampi yleensä se markkina on äh, – Tietysti joskus syntyy tällaisia markkinavääristymiä, milloin nämä niin kun spekuloijat tai, tai pelkästään niin kun finanssipelurit. Äm, jos sitä markkinaa ei ole riittävästi säädelty, niin se voi johtaa tällaisiin vääristymiin, missä missä niin kun aiheutetaan valtavaa vahinkoa ihan vaan sillä, että otetaan sellaisia, äm, tehdään niin isoja kauppoja, joihin ei lopulta olekaan sitten varaa että et, et sen takia niin kuin sääntely on, on niin kuin hyvästä, että se vähentää tällaisten, niin kuin tässä mielessä hyvästä, että se vähentää tällaisten niin kuin valtavien riskien ää, realisoitumista, mutta, mutta se on niin kuin tosi monisyistä, koska laki on, niin kuin nyt ollaan markkinatilanteessa nähty, niin voi olla, että laki toimii varsin hyvin ja sääntely toimii hirveän hyvin vaikka 10-15 vuotta, mutta sitten joku pari asiaa muuttuu ja sitten se ei enää yhtäkkiä toimikaan. Niin, niin tota, se on aina hirveän tilanteeseen sidottua, mutta tosiaan sähköntuottajat, sähkökäyttäjät ja sitten nämä niinku, taloudelliset pelurit siihen päälle, niin siitä se markkina ikään kuin koostuu. Joo. Vielä tuli siis mieleen tästä ö, tuottajista ja myyjistä, niin oliko siis kuinka, tai oliko sinulla oli jotain arvioa siitä, että, että kuinka, kuinka paljon on just esimerkiksi no vaikka Helenin kaltaisia yrityksiä, jotka, ö, eikö Helen siis niin kuin sekä myy sähköä, Mm. sähköä kuluttajille ja sitten niillä on myös omia voimaloita, mm. et, et kuinka paljon on semmoisia tai onko jotain semmoista niin arvio siitä, että kuinka paljon tai et kuinka moni näistä sähkön tuottajista on semmoisia, että ne myös suoraan itse myy sähköä kuluttajalle, ja kuinka monet on, tai kuinka paljon ne semmoisia, jotka sitten myy sähköä, pelkästään mm. vain, näille sähköyhtiöille, jotka myy sitä eteenpäin? Joo, ei, mulla ei valitettavasti ole antaa tuohon tarkkaan lukua, että, että se kyllä löytyy sinällään, tuo markkinahan on täysin läpinäkyvä, että, että se, se verkosta varmasti helposti löytyy, mutta ei, ei, mulla ei ole antaa tuohon mitään lukua, niin ehkä parempi olla sanomatta tuohon mitään. Okei, okay, uh, Johdannaisesta tuli mieleen se, että, että ne vois myös vielä lyhyesti tässä näin määritellä ennen kuin menee siihen, siihen pidemmälle. Eli mitä, mitä esimerkiksi futuurit on? Futuurit on yksi johdannaista mm -hmm. mutta mitä, mitä futuurit on? Joo. No jos mennään niin kuin mahdollisimman konkreettiseen esimerkkiin, niin ajatellaan, että on keskiaika ja omista pellon, jossa teet viljaa. Uh, sulla on tietty viljasato ja sä haluut, vaikka viljan tuottajana sä omistat, sä oot se farmari, niin sä haluut tietää, että jotkut vuodet on hirveän hyviä, jotkut on huonoja, ähm, hinnat saattaa vaihdella valtavasti, mutta sulla on perhe, jonka sä haluat elättää, niin sä haluat jossain määrin niinku tuottaa vakaata tuloa, niin silloinhan sä pystyt tota, ähm, lupaamaan jollekulle, joka haluaa nyt sen viljan ostaa, että hei, sovitaan, että et, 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 tota, sä ostat tämän mun viljan ensi vuonna nyt vaikka hintaan 50 joku yksikkö ihan sama. Tämä nyt on vain esimerkki. Niin käytännössähän silloin meidän välille on syntynyt sopimus, jossa se sato, joka sieltä tulee, niin sä ostat sen ensi vuonna viidellä kympillä. Ja tietysti mä oon silloin lupautunut sen sinulle myöskin myymään. Niin tämähän on jossain määrin niin täysin verrattavissa tällaiseen futuuriin. Eli, eli yksinkertaisimmillaan futuurit on tuota. Eli se on jossain tulevaisuudessa käytävää kauppaa tietyllä volyymillä – eli jollain tietyllä kauppamäärällä, joka tässä esimerkki tapauksessa oli se mun viljasato, ää, tiettynä ajankohtana, joka oli nyt tässä tapauksessa ää, tota, ensi vuosi. Ja sitten jos otetaan toinen tällainen niin oudompi esimerkki, eli, eli koronakriisin jälkeen, ja siis oikea esimerkki. Koronakriisin jälkeen, tai sen keskiössä, huhtikuussa 2020 sähkö, ää, anteeksi, öljyn hinta Jenkeissä meni miinus 30 dollariin barrelilta. Eli yksi tynnyri, barreli öljyä maksoi miinus 30. Miten se on mahdollista? Ää, se futuri pitää sisällään sen, että se öljy fyysisesti toimitetaan Oklahoman osavaltion, Cushingin paikkakuntaan, josta sen pitää sitten käydä poimimassa, poimimassa pois. Eli se on osa sitä sopimusta. No koska kaikki oli koronapaniikissa, kuka ei ajanut missään, kaikki oli seis, kaikki oli kiinni, eihän kukaan tarvinnut varsinaisesti öljyä. Kaikki varastot oli jo täynnä öljyä. Eli se, että sinne Oklahoman Cushingiin, joka oli se sovittu kauppa paikka, tulee hirveä määrä öljyä, niin sen sijaan, että sillä olisi ollut jotain oikeaa arvoa, niin itse asiassa ne makso jolle että tuu hakee tämä pois. Se on vähän kuin joku laittaa tori.fihin, että mä myyn tämän sohvan, että saat kympin, kun viet sen niin kuin veke. Niin tällaisia outoja juttuja voi niin kuin äärimmäisissä olosuhteissa tapahtua. Niin tässäkin tapauksessa kyse oli futurista, joku tulevaisuuden ajankohta, joku tietty hinta ja volyymi, mutta tässä tapahtuu vaan niin oudosti ja hassusti, että se hinta meni jopa niin kuin pakkaselle, että sekin on mahdollista. Johtuuko tuon ton tyyppiset yleensä just jostain niin kuin tai lainsäädännöllisistä syistä, koska tulisi mieleen, että toisessa tapauksessa se ikään kuin alkuperäinen ostaja myyjä voisi keskenään mekään sopia, että okei, okay, perutaan tämä kauppa sitten. No tuossa sitten oikeastaan, toi on enemmänkin niin kuin kahdenkeskinen sopimus enemmän tai vähemmän. Että tietysti vakiintuneilla markkinoilla ne sopimukset, joita, joista pidetään kiinni, niin ne on vakiintunut. Että jos jokaisella olisi omanlaisensa sopimus, niin sitten tulisi hirveästi kitkaa ja sopimuksia tehtäisiin paljon vähemmän ja kustannukset nousis ja niin päin pois. Et mä en ehkä tuossa niinkään näe niin kuin sääntelyongelmaa just tuossa nimenomaisessa ongelmassa, että joku oli todennäköisesti joku finanssi, spekuloija oli ostanut, ja näitä tarinoita on itse asiassa myöhemmin sitten selvinnyt, että joku oli ostanut tätä kyseistä futuuri-instrumenttia niin kuin ymmärtämättä, mitä se oikeasti tarkoittaa. Eli sä ostat jonkun futuurin, mutta sä et ole lukenut pikkupränttiä, että hei, tämä öljy tulee Oklahomaan Cushingiin, se täytyy olla pois sieltä niin kuin jonkun tietyn ajan kuluessa. Niin sitten jos sä oot lähtenyt tolleen spekuloiden, että no mä vaan pyörittelen näitä papereita ja lukuja mun niin kuin työpöydällä, niin sitten Yhtäkkiä tuleekin puhelu, että täältä sun öljy on, niin hetkinen, että nopea niin kuin myydä tappiolla kaikki. Aivan. Öm, no nyt tässä alkusyksystä voi sanoa, että sähkön futuurihinnat hinnat nousi ihan pilviin. Mm. Tai ainakin ne, kun moninkertaistui siitä, mitä ne oli, oli ollut, öm, niin voisi pikkasen tarkastella, että mistä, mistä siinä ilmiössä nyt sitten oli kysymys ja muutama kysymys. Kyllä, tarkempi kysymys just vielä siitä, että kuinka paljon äh, ne nousi sen lisäksi, että, että miksi ne nousi, äh, ja sitten mitä vaikutuksia näiden futuuri-hintojen nousulla sitten oli Suomeen, ja sitten vikana kysymyksen tulee mieleen se, että, että miten, miten sitten tämä sähköpörssi ylipäänsä toimii. Joo, aika. Paljon, paljon, eri, eri elementtejä, paljon meillä oli aikaa tässä. Tota, niin, niin. Mutta jos lähdetään siitä liikkeelle, että ää, normaalioloissa ennen kuin oli energiakriisiä tai tätä nykyistä inflaatiota tai sotaakaan, niin äm, siis sähköhintahan on pyörinyt niin kun puhutaan kympeistä, kymppejä. Äm, se, per, per, mikä? Ä, per megawattitunti, anteeksi. Eli, eli tota, Öm, joskus, jos on ollut oikein otollinen vuosi, niin voi olla, että on ollut muutaman kympin ja, ja sitten jos on ollut vähän niin kuin kalliimpaa sähköhintaa, niin sit se on ollut jotain 50, esimerkiksi 60. Mutta kuitenkin puhutaan niin kuin kympeistä, riippuen vuodesta. No nyt mitä on sitten tietysti sattunut, niin on, että nyt puhutaan satasista. Eli sulhan niin kuin voi olla helposti 10-15-kertainen ero siihen, mitä se on ollut niin kuin historiallisesti. Niin se hetkellisesti korkeimmillaan on siis käynyt ihan jossain – tuhannen euron tuntumassa tai jopa, jopa vähän ylikin. Joo, näin on. Et tota, nyt, niin kuin, sielläkin on sit tietysti niin kuin, yläraja, jonka tavallaan suuruudesta myöskin puhutaan, – että ihan niin kuin, äärettömyyksiin se ei voi nousta. Mutta sekin on sitten niin lakiasia tai sääntelyasia, että no mihin se katto sitten niin asetetaan. Koska sitten jos sä puutut hirveästi siihen katto on, niin sitten se vaikuttaa siihen, että miten siihen reagoidaan, koska korkea hinnan ideahan on myöskin kannustaa tuoda markkinalle nopeita väliaikaisiakin helpottavia ratkaisuja, koska se kompensaatio on siitä niin valtava. Niin, niin tavallaan kaikissa päätöksissä on aina kaksi puolta. Et, et, Mutta kuitenkin, jos mennään tähän sähköhintaan, eli kympeistä ollaan siirrytty satasiin ja tietysti taustallahan on nyt ihan luonnollisesti se, että sulla on niinkin valtava energian viejä kuin Venäjä, jonka energian vienti on käytännössä suljettu pois Euroopan talousalueelta. Ja silloin kun sä otat tuollaisen valtavan määrän energiaa pois, niin silloinhan kilpailu kaikista muista energialähteistä kasvaa. Eli sun kysyntä ei ole juurikaan muuttunut, mutta tarjonta on pienentynyt radikaalisti. Niin, niin tuossa tota, niin tilanteessa on vaan luontevaa, että, että silloin niin kuin hinnat lähtee nousuun. Ja nyt tietysti, niin kuin mainittiin aiemmin, niin EU-tasolla ollaan nyt haluttu puuttua siihen, että säästettäisiin energiaa ja sitä jopa velvoitettaisiin. Ja nyt sen takia poliitikot ja kaikki muutkin puhuvat, että, että jokainen energiayksikkö, joka me säästetään nyt, niin se on niin kuin kotiin päin sitten tulevana talvena. että Nyt on helpompi säästää, kun ei ole 30 astetta pakkasta ulkona. Että, että mieluummin tehdään nyt jo paljon kun sitten, että herätään niin housut sitten kovassa pakkasessa ja sitten ollaan, että missä on energia. Mutta eikö tämä niin. hintamekanismi olisi paras keino ohjata säästämään ihmisiä? Ehdottomasti. Ja tämä on ehkä, no tämä nyt on mielipideasia, voin vaan puhua omasta mielestäni, mutta mun mielestä energia on ollut jopa liian halpaa, koska se ei ole ollut aktiivisesti. jengi on lähtenyt himasta, niillä on kaikki laitteet ollut päällä, valot päällä, telkkari jää päälle, tietokone jää päälle. Ja mä voin puhua omasta puolesta, niin mä käyttäydyn niin. Äh, mutta en enää. <tuhun> Ni, niin kyllähän niin kuin hintasignaali alkaa tulla niin kuin ihmisiin ja niihin käytöksiin. Et, et, eihän tämä ole ollut mikään niin kuin pääotsikotason juttu, että paljon energia maksaa. Niin onhan se niin kuin merkki siitä, että no ehkä ei se nyt ole ollut kovin kallista. Ja sitten jos me katsotaan globaalia tarkastelua, niin Pohjoismaissa on ollut erittäin edullista energiaa niin yli ajan. Ähm, kiitos näiden uusiutuvien esimerkiksi just vesivoima, tuulivoima. Ähm, niin, niin tota, niin nyt kun sillä on niin kuin vakava hinta, onko se nyt oikea, oikea hintataso tai ei, niin, niin, tota, niin, niin ainakin me puhutaan siitä, että miten me voidaan kuluttaa vähemmän, miten me voidaan kierrättää energiaa, miten me voidaan tehdä järkeviä investointeja, että me käytetään vähemmän. Niin, niin tota, ehdottomasti äm, siihen suuntaan nyt niin kuin yleinen keskustelu on menossa ja se on tosi hyvä. Äm, ja myöskin jos ajatellaan isoja firmoja, jotka käyttää paljon energiaa, jos aiemmin niiden energiainvestoinnit ei olisi kannattanut, niin nyt ne näyttääkin ihan erilaiselta. Koska tavallaan se sun säästöpotentiaalihan on nyt niin kuin lähtenyt ihan näpistä, koska sulla on ihan eri energiahinta, mihin sä peilaat. Entä just nyt, jos miettii sit taas näiden futuurihintojen nousu sieltä kannalta, sieltä kannalta että, mikä merkitys sillä oli sitten suomalaisille energiayhtiöille. Että miten, miten tämä hintojen moninkertaistuminen sitten vaikutti näihin energia, suomalaisiin energiayhtiöihin? No Tuossa on niin kuin se hyvä pitää just mielessä, että ähm, moni yhtiö ähm, nojaa niihin asioihin tai polttoaineisiin, jotka vastaavasti myös nousee hinnassa. Eli se, että lopputuotteen, eli vaikka sen sähkön hinta on jotain, niin se, se ei vielä kerro yhtään mitään siitä, onko sen tuotanto kannattavaa vai ei, tai kuinka kannattavaa se on. Et, et, jos nyt katsotaan, että... että tota, että sähköhinta on vaikka noussut kympeistä satasiin, niin ihan vastaavaa voi sanoa niin kuin maakaasuhinnasta, kivihiilehinnasta. CO2-hiilidioksidihinta on jostain viiden, kuuden vuoden takaa noussut niin kuin viidestä eurosta, nyt kävi satasessa melkein. Öm, et sulla on niin kuin ne asiat, jotka maksaa, kun sä tuotat energiaa, niin jos nekin nousee, öö, kymmeniä, 20 kertaisia, 30 kertaisiin hintoihin. Niin tietysti vaikka sä saat kovempaa hintaa siitä sähköstä, niin jos ne sun tuotantokustannukset on vastaavasti noussut, niin, niin, tota, niin siinä tilanteessahan niin kun sinne väliin ei välttämättä juurikaan jää rahaa. Mutta onko tällä hetkellä sähkön tuotantokustannukset kuitenkaan moninkertaistunut ihan samassa suhteessa kuin mitä nämä futurihinnat on? Se riippuu täysin yhtiöstä. On yhtiöitä, jotka on onnekkaammassa asemassa, joilla on juuri se tilanne, minkä sä kuvasit, että ne tuotantokustannukset ei ole noussut, mutta sitten on paljon yhtiöitä myös, millä se on noussut. Ää, et, et sinällään niin kuin kukin yhtiö on täysin erilainen. Ja sitten sekin on hyvä muistaa, että ää, niin kuin me aloitettiin tämä ää, haastattelu, niin me puhuttiin siitä, että jossain maissa energia-ala on hirveän säänneltyä, eli ää, jokainen energiayhtiö saa jonkun tietyn tuoton. Ja, ja sitten se sulla on tietyt tuotantokustannukset, ja sitten menee hintoihin. Niin se on niinku taattua se tuotto. Ää, niin se on ihan täysin erilainen maailma kuin maailma, jossa tuotot on epävarmoja. Edellisvuosi saattaa olla tosi hyvä, seuraava tosi huono, sitä seuraava jotain siltä väliltä. Niin tavallaan on luonnollistakin, että sulla on siellä niinku syklejä. Hyviä syklejä, huonoja syklejä, sitten on vähän sellaisia normaaleja. Niin on tärkeää tarkastella silloin niinku yli ajan. Ja jos me katsotaan energia jos mä katson yksityissijoittajana energia-alaa, niin maailman paras sijoittaja Warren Buffett mun mielestä kiteytti se hyvin, että energiayhtiöt on hyviä tapoja ää, niin kuin pysyä vauraana, mutta ei rikastua, osoittain vaan sitä, että ne pääoman tuotot sillä alalla ei ole kovinkaan niin kuin hekumallisia. Et, et, jos sulla on se, ja otetaan esimerkki omaisesti, että jos me puututtaisiin hirveän aggressiivisesti, ja nythän on siis paljon keskustelua siitä, että tehdäänkö nyt niillä voitoilla jotain ja jotain päätöksiä tai niiden poikasia on jo tehtykin. Mutta jos ne hyvät vuodet, ikään kuin energiayhtiön näkökulmasta hyvä vuosi, että sulla tulee paljon voittoa yhtenä vuotena, niin jos siihen lähdetään hirveästi puuttumaan täysin yleisellä tasolla, niin silloinhan se kokonaisuus, jos ajatellaan 10-20 vuotta, niin sehän entisestään heikkenee, että miltä se näyttää. Niin jos ajatellaan energiayhtiöitä vaikka, tai ihan mitä tahansa yhtiöitä, jos ne sun hyvät vuodet otetaan pois yhtälöstä, niin silloinhan sä alat miettiä, että niinku, et eihän tässä nyt kannata niinku lähteä hirveästi investoimaan lisää, koska sitten jos mul käy niinku, jos tulee hyvä vuosi, niin sitten voitot laitetaan syrjään. Sitten jos on huono vuosi, niin ei itse asiassa kukaan tuukkaa siihen niinku, niinku paikkaamaan sitä lovea. Et, et sen takia niinku tämä keskustelu, mä ymmärrän ihan täysin sen, inhimillisen kärsimyksen, mikä tästä tulee korkeissa hinnoissa. Se on ihan todellinen, ja, ja se on hyvä, että siihen niin puututaan ja siitä keskustellaan. Mutta tavallaan tämän kolikon kääntöpuoli on sitten se, että jos hirveästi niihin sähköhintoihin puututaan, että niitä niin kuin teennäisesti lasketaan, niin se johtaa just siihen, mistä puhuttiin aiemmin, että silloin ei tule sitä käytösmuutosta, että hei, energia maksaa. Mitä mä voin tehdä itse, että mä käytän vähemmän? Se on yksi. Ja sitten toinen on se, että Miten se ala suhtautuu investointeihin siitä ajasta eteenpäin, ää, jos on odotettavissa, että tulee vaikka poikkeuksellisen hyvä vuosi tulosmielessä, niin, tulos niin sitten se otetaankin niin kuin pois. Voisi pikkasen vielä käsitellä tätä sähköpörssin toimintaa Joo. ja just sitä, että mikä, mitä nyt sitten, mitä seurauksia oli näille energiayhtiöille, kun futuurien hinnat nousi, ja tämähän just, tai Joo. vähän jos avaisi sitä, että mitä nämä takuut sitten siellä pörssissä on. Ja. Joo, no tämä on tosi tärkeä ymmärtää, koska tähän tämä homma niin kulminoituu. Eli ähm, oletetaan vaikka, että mä myyn sulle auton, se autoarvo on kymppitonni, ja äh, se on autofutuuri, eli me mä, mä sovitaan, että sä ostat sen auton multa vuoden päästä kymppitonnilla. Äh, eli mulla on se auto vielä, mutta se tulee sulle vuoden päästä. Sähkömarkkinat toimii siten, että sun ostajan riskiä madalletaan sillä, että mä laitan tilille kymppitonnin rahaa ihan vaan sen takia, että jos mä lähden livettiin sen autoni kanssa ja sä et saakkaa sitä autoa, jonka sä oikeasti tarvitset, niin sä voit mennä markkinalle ja ostaa sieltä kymppitonnilla sitten jonkun toisen auton. Eli sun riskiä halutaan hallita tällä sääntelyn ää, ää, niin kuin pykälällä, että, että minä auton myyjänä laitan tilille, johon sulla on sitten tietysti tilanteessa pääsy, niin kymppitonnin rahaa. Eli tavallaan sulla on vähemmän riskiä ja mä joudun laittaa sen kymppitonnin sinne. Okei. Okay. No tuossa normaalitilanteessa toi ei välttämättä ole mikään ongelma, mutta nyt jos niin kuin itse asiassa koronan jälkeen käytettyjen autojen hinnat lähti ihan niin jäätävän nousuun ja sanotaan, että nyt se käytetty auto tämän meidän sopparin jälkeen onkin noussut 50 000. Ihan niin kuin absurdi ajatus, mutta okei, okay. 50 000. Niin nyt itse asiassa sääntely sanoo, että mun täytyykin laittaa nyt sinne tilille 50 tonnia, ei 10 tonnia. Koska taas jälleen kerran, jos mä lähden sen auton kanssa livettiin, niin sä jäät ilman autoa ja sehän ei sovi. Niin nyt yhtäkkiä mä oon joutunut laittaa hirveästi enemmän kuvetta sinne tilille. Ja sähkömarkkinoilla on nyt käynyt tismalle näin. Eli ne, ketkä on luvannut toimittaa paljon sähköä, niin niillä on tämä vakuusvaatimus. Ja se on se rahasumma, joka pitää laittaa syrjään. Niin nyt kun sähköhinta, niin kuin puhuttiin aiemmin, on esimerkiksi kymmenkertaistunut, niin sen sijaan, että sä laitat jotain kymmeniä miljoonia tai satoja miljoonia maks, niin kuin jollekin tilille, niin puhutaankin miljardeista. Ja se on täysin niin kuin, se tulee sääntelystä, niin täytyy tehdä. Mutta se sääntely toimii normaalitilanteessa. Tällaisessa tilanteessa, missä yhtäkkiä sähköhinta lähtee valtavaan nousuun ja pitkäksi aikaa, niin ei ole niin kuin normaalia olettaa, että yhtiöillä vaan on niin kuin miljardeja, euroja ylimääräistä silleen nurkissa lojumassa, että laitetaanpa ne nyt niinku tonne tilille venaamaan, että jotain käy. Ja se on niinku ymmärrettävä se sääntely siinä tilanteessa, että jos mä oon markkinaosapuolista se finanssispekulantti, eli mulla ei ole varsinaisesti sitä tuotantoa itselläni, koska jos mä meen kanttueen, mä oon luvannut myydä sähköä, mutta mä meen vaikka konkurssiin, mutta mulla on voimalaitoksia, jotka tuottaa sähköä, niin kyllähän se sähkö sieltä niin kuin tulee. Se sähköhän ei ole häviämässä mihinkään. Kyllähän se sähkö tulee. Niin jos mä omistan voimalaitoksia, niin se sun riski ostajanahan on paljon pienempi. Mutta sitten jos on näitä finanssispekulantteja, ketkä niin kuin ostaa ja myy niitä soppareita vaan, niin niillä ei ole mitään tuotantoa missään. Niin siinä tilanteessahan se riski on paljon suurempi. Jos sellainen kaveri menee kanttuvei, niin kuin joitakin vuosia sitten semmoinen norjalainen treidaaja meni, äh, ikään kuin henkilökohtaiseen konkurssiin yksi Norjan rikkaimpia miehiä, niin, niin, tota, niin siinä tilanteessa on hirveän tärkeää, että ne riskit on suojattu sille ostajalle. Mutta nyt, koska tämä sääntely koskettaa kaikkia, niin se aiheuttaa nyt isoja ongelmia. Ja mihin tuo johtaa, on se, että palatakseni tähän auton esimerkkiin. Se, että mä myyn yhden auton, jos mun täytyy laittaa 50 tonnia jonnekin tilille, vaan venää rahaa sen takia, niin kyllä mun autonmyynti loppuu aika nopeasti. Että et niinku, en mä uskalla lähteä enää auton myyntiin, koska en mä tiedä, mitä autohinnat maksaa kuukauden päästä, onko se 200 tonnia, onko se puoli miljoonaa, mitä ne on, niin voi olla, että mä alan arkailemaan sen suhteen, että et, et koska sääntely on, mitä se on, ja hinnat on täysin niin kuin heiluu ja epävarmuutta ja kaikkea, niin, niin kun en mä välttämättä halua enää laittaa samaan tapaan niitä tarjouksia markkinalle. Ja tätä me nyt nähdään markkinalla, eli kun ne sähköhinnat on noussut, futuurit on noussut, noin vakuusvaatimukset on noussut, niin firmat tietysti järkevinä tahoina miettii, että aika riskipitoista mennä isolla rahalla nyt tonne markkinalle, että voi olla ehkä parempi tehdä vähemmän tarjouksia ja olla vähemmän no aktiivinen nyt, markkinoilla. Nyt itse asiassa kun puhut markkinoista, niin puhutko nimenomaan nyt tästä futuurimarkkinasta vai sitten ihan yleisesti sähkömarkkinasta? Um, Ootas, anteeksi, toistatko vielä Niin kun sanoit, että, firmat miettii sitä, että nyt on vähän, että voi olla riski mennä mm. markkinoille, niin puhuuko se nimenomaan nyt tästä johdannaismarkkinoista? Joo, futureista. Joo. Eli, eli, siinä nuo vakuusvaatimusasiat ei ole, ähm, kun futureis, se, se, epävarmuus just syntyy siitä, että se, ähm, sen sopimuksen tekohetken ja sitten sen toimituksen välillä on pitkä, siinä voi olla kuukausia tai vuosia, niin siinähän ehtii tapahtua tosi paljon. Mutta jos sä meet tonne niin kuin markkinalle, äm, niin kuin ei johdannaismarkkinalle, vaan tuonne niin, niin sanotulle day-ahead-markkinalle, eli sä ostat ja myyt sähköä niin kuin seuraavalle päivälle, niin vuorokauden sisällähän ei ehdi hirveästi tapahtua asioita, ja, ja sitä paitsi ne hinnat niin kuin lukitaan vuorokaudeksi etukäteen. Eli siellä ei tapahdu niin kuin vastaavaa, että se on nimenomaan ne niin kuin futurit, missä ää, se, se kaupankäynti, se likviditeetti, mistä puhuttiin aiemmin, eli ne kaupankäyntimäärät on nyt hirveästi ohentunut Juuri siitä syystä, että se on tosi paljon riskisempää yhtiöille mennä sille markkinalle mukaan. Mutta voiko, voiko se itse asiassa olla ihan hyväkin asia, että tämmöinen spekulatiivinen markkina sitten, tai että kaupankäynti spekulatiivisella markkinalla vähenee? No, jos sen lopputulema on, että ne hinnat heiluu niin paljon kuin ne on nyt heilunut, ja että ne hinnat on nyt noin korkeita kuin ne on, jos sen kokee hyvänä, niin sitten joo. Mutta mä en ole ihan varma, onko se hyvä. Eli, no, entisi... siis et, no, eli sun näkökulmasta se, että on johdannaismarkkina, niin se tasaishintoja vai? Öö, johdannaismarkkina, niin kuin viime vuodet ennen kuin tämä homma on kriisiytynyt, niin se on toiminut vallan hyvin. Ja se on johtanut siihen, että meillä on ollut hirveän niin kuin maltillisia, ennakoitavia, alhaisia, globaalisti verrattain alhaisia energiahintoja. Mutta nyt kun se likviditeetti, se kaupankäyntimäärä siellä on radikaalisti vähentynyt näistä seikoista johtuen futuurit, sääntely, vakuusvaatimukset ja niiden niin kuin yhteen nivoutuvuus ja se, miten se vaikuttaa kaikkiin, ketkä on siellä markkinalla aktiivisia, niin nyt se on johtanut tähän tilanteeseen, missä me ollaan. Niin en mä tiedä, ei tämä hirveän hyvältä tilanteelta vaikuta. Mutta voiko ajatella, että tuossa niinku itse asiassa markkinamekanismi toimii, että jos se futuurimarkkina on tavallaan niinku ajamassa meitä ongelmiin, niin nyt sitten sen futuurimarkkinan kiinnostavuus on vähentynyt. Eli sijoittajat että ei sitten nyt mene sinne enää niin paljon. Eli jatkossa se futuurimarkkina jotenkin niinku pienenee. Näin voi hyvinkin käydä. Siis erittäin terävä huomio, koska voi olla, Kaikkihan kaupankäynti perustuu luottamukseen. Että sulla on luottamusta siihen, että saat pankista rahat, kun olet kerran laittanut ne sinne, tai luottamuksia, että jos sä teet töitä, niin saat palkan. No sama juttu tässä, jos sulla on luottamus johonkin järjestelmään, mutta sitten ehkä ei olekaan enää sen jälkeen, niin onko jotain vaihtoehtoisia tapoja ehkä tehdä se sama asia? En tiedä. En voi puhua niin kuin kenenkään puolesta jokainen yhtiö tekee omat niin kuin päätöksensä, mutta niin kuin voi hyvinkin olla, että nimenomaan tämän, tämän niin kuin johdannaismarkkinan käyttö ää, muuttuu, koska kyllä nämä on ollut niin valtavia niin kuin liikkeitä, mitä tässä on energiamarkkinalla tapahtunut, että ihmettelen kovasti, jos kaikki pysyy ennallaan. Täytyy varmaan tehdä vielä erillinen jakso tästä johdannaismarkkinasta, musta tuntuu, että sitä voisi perata hyvinkin, hyvinkin paljon enemmän. Ää, ihan vika kysymys tähän loppuun. Mitä sä itse veikkaisit, kuinka paljon sähkön hinnan moninkertaistuminen sitten johdannaismarkkinoilla sitten taas heijastuu reaalimaailmaan? Eli nyt jos miettii, että, että johdannaismarkkinoilla se on 10-15 kertaistunut, mm. niin onko niin, että nyt se tulee näkymään sähkön hinnassa ihan konkreettisesti tässä seuraavien kuukausien tai vuoden parin aikana? No mä sain seuraavalle neljännekselle, eli kolmelle kuukaudelle hintapäivityskirjeen, ja se oli plus 200 prosenttia edellisestä. Että sinällään kyllä se ainakin jostain, niin kuin, ja, ja se on sinällään sitä reaalimaailmaa, minkä kukin sitten kotonaan kokee. Ää, ja, ja tämähän on niin kuin rullaava, eli kun ihmiset tyypillisesti ostaa sähköä, niin se on normaalisti semmoinen vaikka kahden vuoden sopimus tai yhden vuoden sopimus tai jotain, Ää, niin ihmisillähän on vähän ta samaa tapaa kuin asuntolainoja, että et, et, se, se koron tarkistus ei vielä ole ollut, mutta sitten kun se hintapäivitys tulee, niin sit se todennäköisesti on hyvin erilainen kuin mitä se on ollut vaikka vuosi tai kaksi sitten. Eli tässä on niin kuin pieni siirtymävaihe. Vähän tällainen niin kuin, kuheruskuukaus on täysin väärä termi tähän, koska tämä on niin kuin tosi negatiivinen asia, mutta tässä on tämmöinen niin kuin siirtymävaihe, jonka aikana kaikki ei vielä niin kuin eskaloidu, mutta sitten hiljalleen alkaa ihmisten kukkaroissa se ää, näkymään. Ja sitten vielä palatakseni siihen, että jos minä tai sinä ostetaan sähköä, Ähm, niin se on yleensä se sähköyhtiö, joka kerää sen asiakasmassa yhteen ja lähtee ostamaan markkinalta sitä. Niin siis niitähän yhtiöt on mennyt paljon nurin just näiden futuurien vakuusvaatimuksien takia nimenomaan. Ähm, kourallinen yhtiö, on jo konkurssissa. Ähm, ja, ja tällä hetkellä ajatus on, että, että hyvinkin voi olla, että tulevana talvena niitä tulee lisää ainakin, mitä otsikoita lukee. Ni, niin tota, ähm, niin nämä sähköyhtiöt nimenomaan ostaa niitä futuureja suojatakseen omaa, omaa tekemistään. Niin jos ne futuurien hinnat on noussut, niin kyllä ne tulee sen välikäden kautta sitten myöskin tavallaan joka ikisen omaa verkkopankkiin sitten. Eli voiko sanoa, että normaalissa tilassa tai normaalissa olosuhteissa näitä johdannaisia, tai että vaikka näillä johdannaisilla on tämä spekulatiivinen puoli, niin sitten taas yritykset käyttää myös nimenomaan välttääkseen riskejä. Ju. Ja niin kuin lähdettiin siitä liikkeelle, farmari-esimerkistä, niin se on niin kuin tosi tarpeeseen tullut tuote, joka normaalioloissa, kun sille liikaa sekoilee, tai, tai sääntely toimii, niin, niin, tota, niin se on niin kuin hyvä. Ähm, mutta nyt me ollaan ihan täysin uuden tilanteen äärellä, niin olisi hirveän tärkeää, että sääntely ja kaikki muu mukautuisi nyt siihen, että niin kuin hyväksi syntynyt tuote ei tavallaan menisi. Niin kuin, ähm, että se toimisi jatkossa sitten entistäkin paremmin, koska tämäkin on ratkaistavissa, mutta tämä on todella monimutkainen haaste, että en, en sano, että se on mitenkään helppoa, mutta tavallaan ne ongelmat, joita tästäkin ollaan keskusteltu, vakuusvaatimukset, äm, äh, nämä johdannaiset, miten nämä asiat nivoutuu toisiinsa, niin, niin ne on niin kuin tunnistettuja ongelmia. Nyt on vaan kyse siitä, että missä määrin niitä halutaan ratkaista ja millä aikataululla. Joo, tämä ajatus mulle jäi, että äh, jos ajattelee, että ihmiskunnalle ja Suomelle ja olisi niin tärkeää, että energiaa tuotetaan jatkossa tehokkaammin, eli pienemmillä kustannuksilla, mikä nyt ilmeisen tärkeää ainakin tieteilijöidenkin mukaan tuntuisi olevan, että me saadaan tehokkaamista niin tehokkaammin sitä energiaa, niin toisin sanoen se markkinan pitäisi olla semmoinen, että mahdollisimman moni näkee, että siellä voi saada voittoja, jotta sinne tulee niin kilpailua ja mm. tulee niin toimijoita paljon, että silloin, että ei tämä sääntely niin tuhoa sitä semmoiseksi jotenkin staattiseksi No toi niin kun näkyvyys ja usko tulevaisuuteen, että se on terve se alusta, niin se on e erittäin tärkeää, koska jos mä olisin yrittäjä ja joku sanoisi, että se kenttä, mihin sä oot menossa, niin se on täysin volatiili, joka säännöt muuttuu joka vuosi ja sä et tiedä, että sä eikin tekee eurookaan rahaa, niin en mä sinne mene yrittämään. mä lähden jonnekin toisaalle niin yrittäjänä. Äh, et, et ehdottomasti pelisääntöjen pitää olla niin selkeitä, läpinäkyviä, johdonmukaisia ähm, ja, ja reiluja. Sitten toinen, äh, Tota, puoli tuossa on myös se, että mikä, mikä mun mielestä osa ratkaisua on, että toivottavasti energia puhututtaa myöskin muina aikoina kuin silloin, kun tavallaan asiat ei toimi. Koska kun sä teet investoinnin, jos meillä tulee nyt loistava ajatus vaikka tuulivoimapuistosta jossain, sulla menee noin viisi vuotta, että sä saat sen niin kuin ihan nollasta luvituksineen, kaikki ne rakenteineen, kaikki niin kuin pystyy ja toimii. Voi olla hyvä säkäli ehkä neljäs vuodessa, mutta väittäisin, että niin kuin neljä-viisi vuotta siinä menee. Niin kyllä näihin asioihin pitää pystyä varautumaan niin kuin hyvin sajoin. eikä siinä hetkessä, kun tavallaan asiat on vähän jo niin kuin, osuu tuulettimeen. Niin, niin se olisi hirveän hyvä, että me antas niitä hyviä edellytyksiä energia-asioille niin kuin, myöskin niinä hyvinä ja helppoina aikoina, eikä vaan silloin, kun asiat niin kuin, eskaloituu, koska nämä asiat vie, sä, niin kuin, jos sä rakennat jotain, niin se on 20, 30, 50 vuotta. Se on niin fyysinen asia, joka tekee hyvää, niin ei niitä niin kuin, tosta vaan luoda tonne. Niin, niin sen takia on niin kuin, tärkeä pitää johdonmukaisesti framilla, ää, ja toivottavasti ehkä tämän kriisin myötä, ja kun tästä niin kuin, päästään sitten ää, niin kuin paremmalle puolelle, niin, niin tota, ää, tähänkin asiaan sitten keskitytään. Mut yes, kiitos Heikki sinulle tästä haastattelusta. Joo, kiitos vierailusta. Kiitos paljon. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille, ja pankaa taas kommentteja tulemaan, että mitä ajatuksia heräsi. Me nähdään sitten seuraavissa jaksoissa. Moi moi.